Miksi kaikki pärjäsevät täällä, tohtori Pöö? En tiedä. Mennään selvittämään asialabraan. Aion valloittaa maailman kokiksella. Fieneka kokiksi ja tohtori Pöön labraan. Selvitetään asia, mitä on tapahtunut. Tapaamme jälleen tohtori Pöö. Miksi olet täällä, virus? Ja mitä haluat tehdä täällä? Enpä sitä aina kerto. Tämä ei jää tähän, tohtori Pöö. Hänet on tuhottu nytten. Minä inhoan kokista, hyi että. Kokista. Oletko kunnossa?